moments later. Joopa se joo. Pitää tätä vaakaletku vaihtaa tuohon. Pitäisikö nuo aukko ihan nuo pannat laittaa niin kuin se pitää ollakin? Siihen tarvii 13 milliä ja kuusiokoloa ja 19 milliä ja onko se 22 vai mikä se on tuo varttituuman tuo välinippu. Joo, minä kävin tuossa aamulla hakemassa letkun 6 tuosta. Rengasliikkeestä kaaliksesta siinä. Siihen niin aikaiset tulevat aina. Niin. Saapi teetetettyä letkuun siinä. Siinä on kyllä muuten niin hyvää palavelu ollut, että se tulee se omistaja keskellä yötäkin tekemään joku, jos esimerkiksi joku paineletku menee. On tullut tekemään. Säätä se kuusiokolo avuain. Niin. Sitten se kyllä jäävi vaihtelu tai laittaa me aukaisematta tuo pantakas. Lähtisiköhän se nulla torkseen? Se on ollut se, kun se on minun henkkohta. Henkkohta-avainnippu. No, katsotaan, lähteekö se tuolla, jos se ei lähde tuolla. Sitten se pitää vettä pintavetona tuohon. Eikö oli liian iso? Vai on poikki. Poikki justis. Menee se siihen, mutta oliko tämä liian iso tämä minun lenkki on? Melko varmasti. Oo. Tuolla on vähän. No sehän on tiukka sakka. No nyt se lähti pyörimään. Nyt kääntää vähän sivuun päin tuota puomia. Helmompi seisoo tässä rungon päällä. Lähtenytkö miiden panne, että se tipahtaa varmasti. On semmonen pikkunäppärä, mitä se oli, 6 astetta, kun se oli pakkassa. Semmonen sopiva pakkasili. Kehtaa tehdä jopa remonttiakin. Vähän karkasee äijät. Ei tarvi heti ensimmäisiä remontteja tehdä 30 asteen pakkasen. Näkyyhän tuommoinen äskettä tuossa kahta Facebookista Iltalehden linkkiä, niin joku helvetin pakkastiristäjä oli tulossa. Onkohan niillä sama henkilö töissä, joka tekee kaunisia ja rohkeisia jaksojen nimet, kun niitä joskus lehdestä sellalle niitä jaksojen nimiä, niin ne on justiinsa saman kuulos. Joko ne tuosta lähtee, että tarvitse kaikkia ahkoa. Tää kokonaan. Joo. Noin ja tuonne 13 ja mikä se täällä? Täällä on nippareita, niitä ei tainnut olla. Minä en muistunut sitä tuota
nipparipussia ottaa hallilta. Ylsä satsi, se oli tuossa oli 13. Vähän se on tämän vaakanletkun laittaa, että se ei tuota tyhjää saatana rynkyttää tuon riipukkeen paskaksi, siltä menee tiivisteet. Raahemies oli lähtenyt ajaa. Mistä se tämä on? Kuljetus niin. Nehän rahtiaatot liikkuu. Onpa tihkas pultti. On tietenkin ruosteessa milloin oli viimeksi. Tää kahtoa eihän tässä oo. Muut sen näköisiä nämä letkut, etteikö nämä ole aika vereksen näköisiä. Muistakaapa tuo sitten, kun minä huomenna vaihdan tähän letkuun. Noin. Tuossa on tuo liitoskohta ja niin tuo nipparihomma se oli. Mä taas tämmönen poikki siitä. Otin minä vissiin ne sivuleikkuritkin jonnekin. En muista mihin minä ne laitan. Otinko minä niitä? Kyllä ne mahtaa yhden kerran oli jo käjeissä mulla tuossa. Noin ikkästi. Öltsäähän sieltä ei hirmuisesti tule, kun se on räjähtänyt tuon letkun. No, mihin suuntaan tämä saa? Väljästi tuolla kiinnikkeen alla. Saatko sen tuolta hyppäätettyä? Ihmisten ilma. Niin on laitettu tuo spiraali. Minkä takia? Eikö se pitäisi olla jossain muualla kuin tuossa nipaan päällä? Saisiko sen lähtemään? Missä se on se päät? Tuossa. Siitähän se lähtee, kun laitan mä vähän järjempi avaintu. Oliko tämä jo liian järre, että se ei sovi tuosta. Miksi tähän on laitettu tämä spira? Helvetti. Tulisiko se tänne päin? Olisiko se sen verran löysä? Selvä, jos se tänne päin saa. Hyvällä turilla voi tullakin. Saas tämä letkunipu vähän kassaan. Nythän se tuli. Tämä helpottu heti. Heti tämä homma. No, eläpä karkka. Eihän tämä ole semmonen avua, mitä minä tarvii. Ei oo. Minä pan tämän tänne. Jarruksi. Se ei karkka. Ei, kun se on pienempi tuo välinippa tuosta. No sehän on tietenkin justiinsa tuo 15, mikä on tuossa letkua.
Smör, smör. Tätä on tuosta. Ei ollut ku... Mikä tämä on? 16 tämä koko. Ensimmäinen työnantaja silloin sanoi, että lyö aina muutaman kerran nippa ennen kuin alat auko. Niin se ei tuota pyöri koko letku sitten. Ennen kuin aukaset, niin lyö kunnolla muutaman kerran. Ja irtoa tuo mutteri. Timpalle vain terveisiä, jos kahtelee YouTubeen. Olisiko nyt ottaa ne nippusit sivuun leikkaa? Ei kyllä. Tuon vertaiset lähtee. No ne on tuolla rautaputkia. Ei tietenkään sen vertaa nouse. Tuo se lähti pois. Huh. No, miksi se eläisi? Onpahan tuo ennen lähtenyt ja nyt ei millään. Jos saa käyttää tuota klassikko sanonta. No onpa perkele tämä. No nyt. Spiraali. Eikä tää nuje. Nippojen päälle tarvittu. Laitto. No, maailmassa on monta ihmeellistä asiaa. Se ihmetyttää ja kummastuttaa. Metsäauton kuljettaja. Lähtiköhän se tuo pömpeli öhisemään ollenkaan? Tai voi käydä kuuntelemassa, kun minä käyn hakemassa uuden slangin tuolta. Helvetti. Vasemmalla käällä, kun yrität punnua, niin sen en tiedä, että siitä ei tuu mitään. Minä summassa sanon, että 2,20, eikö 2,30 pitkä. Siellä oli tullut viesti, että 1,5 metriä pitkä letku. Minä, että ei riitä 1,5 metriä, jos se on tuo letku. Kun nehän on jo nuo huomin päällä olevat nuo. Puolen tuuman letkut, niin nehän on jo... Onko ne 190 vai 195 pitkiä? Ja sitten tämä vielä teki semmosen mutkan. Ekstra mutkan tämä! Oi, letku! No totta, se on ehkä vähän parempi, jos on pitkä. Kato, ei se. Se oli nippa nappa, että minä sanon 2,20, vaan minä, että laitan minä varalta 2,30, mutta on siinä varaa. Minne ne katoo sinne minun avaimet? No vittu, eikö tuonne? Miksi minä tuonne peltin päälle ovi? Sitten se
Se. Missä se on se? Oliko mulla se kädessä äsken? No ei oo tosi, että ne on kaikki hukassa. No liian näkyvällä paikalla, niin niitä ei huomaa. Kysyppä siinä nyt, että minä... Asemi. Mennäänpä tuo tuonne. Sinne meni se. Että se tulee suunnalleenkaan oikein se asento, että se ei jää punneille, niin tarvii enää tätä alkaa. Mennään tuota, tuon kanssa alkaa tappelemaan. Minä en tajua tuohon laittaa sitä spiraalia. Sillä ei mitään merkitystä ole tuossa. Vai laitanko minä sen? En minä tiedä. En minä laita sitä. Joten nyt tuntuu vain hullulta, että se on vain tullut. Noin ikkä. Mikä? Eikö tuo alle ajosuoja kitisee, mutta mikä helvetti? Kuuluu semmonen narskutus. Se siihen ja... Oliko tässä oli niitä puhtelin? Ai joo, vähän tähän niin piiloon tähän pistolle, kun se oli nyt käynyt aaraamassa tämän lopultakin. Ei tarvittu pysääkillä tien reunassa näitä lähteä. Milloin se on niinku oikein? Milloin se on niinku oikein? Se sinne ja se siihen. Sitä on varmaan se mutteri tipahti tuolta toiselta puolelta. Ei se vissiin tippu. Näyttäkö se roikku tulla puomin ulkopuolelle? Joskus saattanut senkin tehdä tässä. Mulla jahtanut pois. Meniköhän se jengä? Tämä tietenkin pitää, eikö lähtisi? Minä, että siihen pitää puristi hommata, että sitä. On kyllä keli, on kyllä maki, herranen ahka. Tie on ihan se nyt. Siitähän oli maanantaina ottanut tuota ajojärjestelijä melko voimakkaan puhuttelun tuon. Tälle kellä on nämä urakat. Nyt kalustoliikenteessä. No. Niin kyllä, että minne ne spiraalit jäävät, nehän on tuolla. Tuolla. En ymmärrä kyllä, miksi ne on tähän
nipaa ympärille niitä laitettu. Eikö nyt se pitää olla se 16 ja se on mulla täällä taskussa. Ja sekin on mulla täällä jo valmiin. Niinkin joku ruokaohjelma. Nuija. Se kun tulee... Niin no joo, eihän tällä mitään. Joo, tämähän ei liiku minnekään, kun yletin tulee siis. Joo, aivin. Toivottavasti ne nyt jää sen verran suoraan nuo letkut, että ne pysyy tuosta. En minä, ei tämä kyllä tästä... No sen näkee sitten, kun puomin käyttää ulkona kokonaan. Nyt, kyllä tämä nyt ainakin hypähtää tuota. Pikkusen jää niin kuin noin päin, noin punneille. Tuo on kiinni. Eikä kuskillakaan ole pelti kiinni. Oi. No, mitä siihen vielä tarvii? 19 se pitää olla tuo. Tää ainakin lyö tuo väli kiinni, ei kehtaa täällä alkaa tuo öljyä laskemaan läpi, kun ei astiota on. Niin. Tuonnehän se jäi tuon minun sivun leikkuri, minkä minä otin ja kattelin. Tämä on ollut hyvä sarja kyllä. Minä kärkkään sieltä joskus osti. Varmaan 2000, mitähän tuossa on? 5-6. Ei oo muuta, no tuo tulppa-avain se mulla katosi jonnekin vaan. Eikö se mulle jää jo kelekan takataskuun, eikö tuonne työkalun laatikkoon tuu. Jatkovarsi se mulla on meni, hakkasi sen, jotta ei oo montaa vuotta aikaa, niin tein jotta remonttia, niin tamppina käytin sitä, niin se levisi niin, että se ei se mennyt enää mihinkään. Se on varmaan jonnekin unohdettu ja jätetty. On, ilma on kyllä. Voipi sanoa, että ei parempi vuosi ole. Jaa, mulla on vilikuttimet päällä. Puukengät jo tossa viiä ja kottiin melkein. Pitäisikö ne on viiä? Saavi sitten alkaa käyttämään. Uusi pirssi tulle. Siihen ei mennä kengät jalassa. Eikä hanskoja pidetä oven kuppeissa. Tuo ja... No niitä nippareita ei oo, niin joutais laittaa tuota. Sieltä niinku puuttuu yksi panta tuolta ylhäältä, niin seksi se on nippusitteillä ollut. No se tuota tilasi tuota pantoja tuon. Niin, jospa ne tulis kohta. Mutta nämä jättäneet. Roskat tuo. Ei jää tänne kenturon. Vaatan mä tänne täältä pari nippua, mitä täältä minä kahtitaan. Tuleeko sieltä jo aatoja? Perkele! Siitä jo. Käännäpä jota linkkuun. Älä.
niin nopeasti oikki. Ei se mennyt vielä. Siitä pöytä linkkui. Joko se on perhe niin kuin alas, nyt se vissiin jo tulee ihteenpäin tuon kärryn perät. Eikö enää huoli, siellä meni. Meni sinne, pannaanpa nyt tuota normaaliin asentoon. Ohjaa laitteen. No, tämä on se sama pisto, mistä minä siellä pimmeässä ulkoa kuvasin siltä tasullialasta. Missä tuossahan ne oli? Tuossahan ne oli. No on vähän suorempaa. Siitäpä sitä aletaan tietenkin kokeilemaan. Pikkusen ei jää kauas jääkki. Näpä härsä sen kahvit vielä ja virittelen tuo rounen kuntoon. Tuossa se on kyllä valmiin uudessa. Ei tarvitse kuin siivet aukasta. Hommat pelaa. Herregud. Kehtaa alkaa tuossa urheilemaan, jos se ei. Ei nousekaan tuu. Tuo on yllättävän. Tämmöselle kelille niin yllättävän tiukka varmaan noustattu. Nää oli se vepastakin rupesi öhisemään pikkuhiljaa. Muutaman kerran sitä tarttaa. Melkoinen tuuli oli tässä toisella haaralla tuosta järven puolelta tuulle. Melko iso järvi tuossa. Joo, se minä kahtelin tuota, niin se oli anturin johtoihin rikki tuossa vaakassa. Silläpä se ei tuota oikein halua pelitellä. Tää kun se on nyt alkanut vilikuttamaan tuota. Ei se silloin, milloin minä sitä viimeksi katsoin, niin se oli vielä ehjä se liiti, vaan nyt se on mennyt niin kokonaan yhteys häviin, kun vilikuttaa tuu. Valo tuossa vaakassa. No. Kuuden pirulainen meinaa lähteä matkaan. Nää vähän esilämmitin tätä nosturia. Säästyy tuota akut näissä vehkeissä. On kaukana taas nuo puuttu. Ei kyllä varmasti ei satu semmosen pyramidimalliseen pinnan. Pakkasella sitä ei tarvi kiirettyä, vaikka ei kovaa pakkanen olekaan. Lämmittelee ja rauhakseen vinssaalle. Nyt siellä on joku koe. Miten näitä voi olla näitä koivuja näin paljon tässä pinnalla? Onneksi on niin kylmä, niin se tuota... Tuota. Rasahtaa poikki aika hyvin.
No mä katson kauan. Mä katson painaa saatana varmaan 1500 kiloa tuo kooraa. Helvetti oli raska. No. Elekään asettu, käännetään toisin pääsi. Ja koivu pois siitä. Joo, tuossa aamulla tilasin tuota kahvia juuessa, niin tuo kortin, muistikortin lukijan, kun ei, no mikromuistikortit ei passaa siihen. Mikä mulla on itellä tuo se lukija, niin piti tilata. Ei tarvi vekselata tuota kameraa aina tuosta troneesta ottaa muistikortti, niin ihan semmoisen USB-muistikortin lukija. Tilasin ja sitten tilasin 256 gigaisen muistikortin tuon troneen kanssa, niin saati tuota. Siinä ei nyt, onko se 30 gigainen, kun se on se, mikä mulla oli siinä GoProssa, niin sillä ei nyt sillä ei hirveitä määriä kuvata. Ja sitten se oli niin hias vielä se kortti, niin eihän se, minä tiedän miten se, mikä voi siihen vaikuttaa, mutta se on niinku se kortin nopeus on niin hias, että sitten onko se, että se ei kerkeä liikkeisiin reagoida, vaan mikä se minä. On kuitenkin niissä mun samanlaisen kortin tilasin kuin tuossa. Tuossa kamerassakin. Todennut sen toimivaksi. Jaa, että kun panna tuon keskipäin vähän lyhyitä, niin sopii tuon kouraan. Tarviiko tähän edes niin paljon laittaa tähän? Tarvii kollaa alkaa tekemään. Ja aurinko se kyllä helottaa. Olin melko tasaisia. No, kolokataan kun kerran aloitin. On raskaita puita. Ne on kyllä pitkiä eilen puolella. Mä kyllä luulen, että siinä on. On se mitä tarvitsee. No, eikö väärä nappi? Miten mulla meni jo napi itse kanssa? No mis kuukkelit meinasin mennä sekaisin. Tässähän on kuorma reilusti.
En maha alkaa urheilija. Se nouseeko se vai eikö se nouseeko se? No, jaa se ilu. Jiirissä on tuo kool. Voi kauhean vaihe. Tuommoista niin melko kostea on varmaan tuossa tuo. Tuo. Mikä sinne tuli? Jaa, joku. Sammosuku tietosuoja. Noitosta kyllä kans piissi. Ei kyllä kestä panna kiinni, täältä ei näe mitään ulos. Joo, minä käyn nämä viemässä nämä. Pikku tuki tästä siltä muutaman kilometrin päästä saalta, niin lähden koivuja keräämään, voi jotain keräämään, meidän 2,5 nippuilla pitäisi olla. Mistä mä nuista tietää. Jos siitä ei tuu täyttä kuormaa, niin sitten tänne tulla ja täätellä tuosta asfaltin varreista. Mikä oli jäässäkö ne on vaan? Mikä sillä on? Ei nämä ole jotenkin niin ihmeellisesti tässä pinossa nämä puut. Saatko muuta ruikulan tuolta noste? Lippahattu pitäisi olla ennemmin päässä kuin pipo. Varpaasiin pitää kahtoa, että ei häikäse silmiin tuo aali. Oho, tuolta vähän taaksepäin. Kakkospankkoja noja tuota loppua. Oh, nyt on vissiin leukojen välissä joku. Onko se sille? Ei se vissiin. Eikö se oli nyt vinous? On painavia puita. Okay. Näitä ei tarvi isommin
isommin alkaa tuota maatalousnäyttelykuormaa näistä rakentelijä. Varmaan painon puolelle kuutiona nämä menneet vaan. Kuitenkin yrittää tuota pitää. Ei se lähtenyt pois. Koivun nysä. Menee sinne, missä on muitakin tekeläisiä. Joo, se tippuu. Katsotaanpa ihan mielenkiintoista, mitä se on. Se on kuvannut... Onko se tosi, että 14? 14,5 minuuttia. Kuvannut ja 60% mennyt akkuun. Minä en tiedä, oliko se yhdellä akulla oli niinku vissi niinku pelkkä lentoaika, niin oli 38 minuuttia. Mutta kuvaaminen riippuu sitten ihan täysin siitä, että minkälaisella tekeekö tässä on. 1080, niin se on, onko se 20 freimistä 120 freimiä se kuvaa. Ja sitten 2,7K on se toinen vaihtoehto, niin se taitaa olla 20, onko se 60 freimin. Ja riippuu, ne kuluttaa ihan eri lailla virtoja. Ne. Ne formaatteja vaan mitä ne on. Sillä tällä tunnin niinku kun pitäis kaiken järjen mukaan pystyä kuvaamaan. Kolmella akulla. Miten se noin meni? Nyt se vissiin tasoittuu vähän tuolla. Ei kun nousi pystyyn tuota kaalaa. No vaan tuonne rakoon. Tuliko siihen joku autolta? Ukko oli. Kylää ei. No siellä se lipuu hiljalleen. Mikä se on? Oliko se 2/4-kanttinen vai mikä se on? Ei kerennyt kahtomaan. Persevaaka sanoo nyt, että älä laita yhtä enemmän. No. Sitten on nuo kätingit jo yli, niin ei tarvitse tuota. En ala ottamaan riskiä. En ala ottamaan riskiä, että nouseeko se vai eikö se nouseeko se.
Sulaa se on kyllä tuo asfaltti, niin kyllä kestää vauhdilla, mutta kun se ei tule toiseen suuntaan nää, että tuleeko siltäkin sitten. Semmon. Minäpä lähden tuonne tienposkeen värkkään. Siitä painevivulta pois. Letku siihen. Mikä se tuolla on? On valuu. Jaa, perkele tuolta. Näkkii mennyt tuo. Tuo. Tää mennykö? Helmiliitos alkanut vuotamaan. Tuolta kun niin silloin hiovat tuota ja niin se oli laikkakone osunut tuohon, se oli eri nosturista ottanut sille tuon letkun tuohon, tuo putki. Perkele, että on kovaa. Polaan. Minäpä mahaan aijat tuon mehtäpistolen laittamaan. Tossa on niin mahdoton tätä liikennettä. Katsotaan mä siitä tuota. Onko tästä saamasta katse on tullut? Katsotaan mä pikkusen löysälle. No. Väärällä kantilla oli tuo auto. Nyt sitä vähän tulee öljyä. Ja sitten no. Tänne aavistuksen verran tiukempaa. Katsotaanpa valuuttaako se kuntoon. Katsotaanpa kuinka paljon se valuuttaa siihen. Otetaan vanhat öljyt tuosta, niin pannaan lumeen alle piiloon. Sehän juorua siitä, että valuuko siihen uutta. Semmonen. Minäpä tuota alan tekemään tuon kuorma. Mulla on tästä akku finaalissa. Ilmaa ei voi moittaa. Tässä on ollut niin kuin pakkanen kaiken näköistä värkkää. Semmonenhan se, että se pakkasilla ruukaa alkaa sitten tämä. Tämä pikkunen tuota laittaminen ja eihän niitä näitä kaikkia niin kesälläksi löyvä ennen kuin tulee pikku pakkaset, niin alkaa nämä vuotamiset ja turruttamiset. Tyhjäpä näiden kanssa on ressata. Pahentaa vain asiaa. Semmonen. Minäpä lähden tuota tekemään tuon loppuun. Näkyy jo 8% oleva enää jäljellä. Se 5% taisi sammua. Selee. Niin, nyt meni tätä. On taas kapulota kiinni. Kyllä se vaan rupesi pitää palaakosta ollut. Väliaikaraportti. Se auttaa monesti siihen, kun pikkusen pyöräyttää auki päin. Laittaa takaisin kiinni sitten. Sitä ei tarvitse kuin ihan vain, että sen ähkymomentin ottaa pois ja vettää takaisin. Se vissiin jää jotenkin kierroon, se nippa siihen. Niin
Ja helmessä varsinkin, niin se saattaa vähän mulle jää kantilleen se mutteri siihen, niin se auttaa tosiaan, kun aukaisee ja vetäisee kiinni. Ja niissä on kumiletkussa se sama homma. Huhhuh. No, eipä siinä. Minäpä jatkan taas tätä latailuhommaa. Katolla ja kyleillä. Miltä kantilta sitä kuvataan? Nyt on jo jalat irti maasta. Tapaa painoutuu. Ei se mene tuo kylmä tuosta lueesta läpi.
ihan kylmä tosiaan. Missä se on koko mööpeli? Että se ei tuota puuhun ota kiinni kuitenkin. No siitä. Annanpa siitä sen. No. Tyyni keli, niin tuota pystyy melko hyvin paikalla. Ei isoja, isoja liikkeitä tee. Akku miettää varmaan tuosta vaikka nopeasti. Kylmässä tietysti. Mielle. Mä oon niin hyötyvää puuta, että näitä ei tarvii alkaa tuota isommin näyttelyreunoja tekemään kuoron. Sitä saati painoa. Tällä kun roma ottaa vaan tolottien väliin. Nää tulee sahallaiden kanssa värkkä siihen. Aamulla niin se ei kyllä vähän aikaa lämmitti ja se ei pelannut. Sahalle sitten meni, mutta kun minä siinä kokkeen. Siinä meni parikymmentä minuuttia sahalla, niin koko ajan huusi täysillä tuo pepa. Minä nyt tuli tuonne mehtään, niin tuota sitten meni käännä. Niin tuota, minä sitä ei varmaan lähde värkkäneen, vaan on ne kuulunut lohkaneuvon. Thank you.
Saavi pieniä määriä vielä. Pikkututti saa alettua. Ei mitään nikkutalouta. Siinäpä tuota on virtaa nyt taas vähäksi loppukuorma. Akun vaihto ei ota paljon, se pikkusen aikaa miettii sitä GPS-hommaa, kun se ehtii noita satelliitteja. Siinä menee tuota suuri aika. Älytöntäkö on raskasta? Se on torstaa päivä. Pitää katsoa tuota. Mun huomenna illalle ostoo. Mikä nyt tuli viesti tuu? Koske minun ajan tällä hetkellä, niin tota. Jokerit rokipelli, mutta kahto kehtaako lähtöä, kun nyt työpäivä pohjalla. Käypikö lauantaina kahtomassa sen peliin sitten vaan. Päiväreissu. Nämä ei nyt sillä tavalla niin asetu, mutta kun aukoset kooreen ja huitaset vaan, että ne pyörähtäisi johonkin suuntaan. Näkö ne liukkaita pitäisi olla? Sitten ne kyllä luistaa, kun niin ei tarvi luistaa. Tehdään tuonne vesakkoon. Työntyy koko ajan laatikko. Eikä se kyllä tuulla pitää. Ja siinä on tuulikompensaatiosysteemi ja siinä on.
sattuu, kun mulla on joku asetuspään perisi, että kun minä eilen illalla kotona sillä lentelin, että pitää opetella tuota tarkkuuslentoa, niin sohvalla istuskeli ja vintissä kävi muutaman kerran mutka sillä lentämässä. Jos ainakin oppis käyttää. Ja lataasin sitten sen Follow Me-ohjelman kanssa, mutta pitää sitä käydä taas jossa mahdollisimman isossa tilassa kokeilemassa, missä sopii ajamaan autollakin. Ei kehtä ihan kylmiltään ruveta missä mehtätiellä kokeilemaan. No, teidän on ronkkeliin jäätu. Torniojokkea kävi illalla kuvailemassa, tai iltapäivällä, kun aurinko laski. Melko komeat maisemat oli kyllä. Sai kahtoa niin kuin lintuperspektiivistä. Yksi merkki, niin nää sen tässä laitan, kun nää aamulla otin näitä, niin tiiä mitä se painaa. Täällä oli koivujakin vähän sen näkki. Muutama kooralli. Siihen, saisiko ne tasoiteltua siihen? Ja tämän nuo toisin päin. Paranneeko se yhtä? Miten se tuolle jää lättänäksi tuo pinta? Oli tarkoitus, että saada tuota pyöreä siitä. Tai se panna vielä pikkusen lisää. Tarttuu vitiojen alle. Panna tuota lyhyitä, niin ei tule hirveitä. Hirveitä painoa. Otetaan vaan siihen kaksi ja tuohon ne toiset kaksi. No, nyt se alakas on. Jaha. Enpä alakka ronkkimaan sitä. Sehän tuosta saattaa tipahtua. Liian pitkälle vetää. Liian pitkälle tuon koukun. No nyt se on lokasojen rauhassakin. Sen verran jääkät nuo koukut, niin tarttuu vähän turhaa herkästi. No. Annanpa siihen suunnalle, että ne olis tasapainossa, niin ne ei tulla sahalla sitten pomppa pystyyn, kun purkukone ottaa. Niin on sillä ne onneksi ne pihit siinä, millä se pystyy painamaan. Ei varmasti. Miten nämä on nää?
ihmeellisiä. Muistakaa se arvontahomma, siinä on tuota vielä pitkässä kuusessa on vielä 3 tonnia. 3 tonnia. En mainosta sen enempää kanavaa, kun siitä aiheutti pahaa verta jossakin, että kun sitä sanotaan, että sanotaan, niin minä kirjoitan sen sitten tuohon videoon, enkä sano. Kopuutteluja tasalleen tämän nippu. Ei kun se nousi. Mikä siellä on? Ei kun se meni nyt tuonne väliin. Joo, kun siellä vähän epäiltiin, että minä olen väliin pitämätä, että kun näin vähillä tolopilla ajaa, että puut ei pysy kyyvissä, vaan kyllä ne pysyy. Kyllä ne pysyy, niitä ihan turha olla yhtään enempää tolopia, siitä ei tarvi. Se on se kuorman teko ja ajaminen on eri asia. Kuorman tehdessä niitä saattaa tippua puita, vaan kyllä ne ajaa se kyytissä pysyy. Ja joo, sitten tuosta laatikosta tai sähköboksista, mikä on Toolsperin laatikko tuosta, niin siitähän tuli kans ottaa kuittia siellä. Kyllä se on niinku tilauksessa, vaan se ilmeisesti on, onko siellä vaikeuksia saada sitten. Saada tuota ylimääräisiä, että niillä on vissi sen verran, mitä ne tuota on myyneet, niin valmiina niitä. Ei tuo nyt niin akuutti homma oo. Ja se itse asiassa melko monesti, niin se pallautuu se nappi sieltä itsestäni takaisin, että ei sitä oo tarvinnut tuota puukolla edes kaivaa, kun painaa sievästi sitä nappia, niin se hyppää takaisin. Kyllä ne on hoidossa ne hommeliinit. Niin ottakaahan tuo Instagramiikin haltuun tältä. On Hontas Truckingin tuo Instagramin sivu, sinne kanssa tulee jonkun verran päivityksiä silloin tällä aina. On, että siellä linkki löytyy sieltä minun sivun tietoja osiosta. Tai tästä kanavan sieltä, missä lukkee se tietoja siinä, sieltä löytyy osoite. Suojeltaan linkki sinne. Privaatti Instagrammi en jos vähän vaikuttaa siltä, että ne on samoja kanavan tilaajia, mitkä on tälle tai kanavan tilaajia, jotka ottaa tuo YouTubeen Instan seurantaa, niin en ota niitä samoja nimiä sitten sinne omalle privaatti Insta sivulle, kun
sen minä olen nyt niinkö rauhoittanut tuohon yksityiselämään, että mitä tulee. Muutamia siellä on näitä kanavan seuraajia, on nyt kerkesin jo ennen kuin minä tuota sen yksityiseksi laitan tullakin, niin saapi siellä ollakin. Mutta ei niitä kovin montaa oo. Sillä lailla, eipä siihen jäänyt, kun vartti, oiskohan siinä suunnilleen. No, nyt se meni. Ei ne paljon ollut jalat maassa, kun ei tuota paljon nosturi tuota liikahtanut, kun nosti jalakoja. Eikö ne panna nuo ketiin? Enpä sammutakaan tuota toista kameraa, että nämä säilyy nämä äänet kuiten. Heti se vaan vaikuttaa tuo aurinko. Ei tämä niin tunnu kylmältä tämä. Keli. Joo. Nämä tuohon niin pitkästi tuota ketinkin. Vähän eteenpäin. Vaikka kuin näyttää puhtaalta tuolta päältä nuo puut, niin kyllä sieltä aina vain joku tulee niskaan. Pitäis tuota huppu olla päässä. Siitä. Ei muuta kuin kiristymät päälle. Katsotaan vähän maisemaa, miltä se näyttää. Miltä se näyttää täällä? Huonosti vähän tarkentaa tuota aurinkoa vasten. Tämmöstähän se on vaaramaisema. Tuolla ei niinkään oo. Tuossa on komian näköistä maisema.
Joopa se joo. Alkaas olla tuota päivä pulukassa. Tai se ihan vielä on, mutta... Joutuu vielä puoliskan tunnin istumaan tuossa. Kohan saavi tankattua. Kuuden tunnin aika tuli täytteen tuossa tehtaan pihalla. Sillä oli onneksi vehkeet. Purkuvehkeet oli parkissa tuolla. Mä en tiedä mitä ne värkkäsi sillä kahvihuoneessa. Niin justiinsa kun pyörähti nollille 15 minuutin tauko, niin trukista nousi tuota kouramaa ilman maasta. Näytä, tämähän menikö elokuvissa. Ei aivan piisannut tuo ajoaika, tai ei piisaa ajoaika tuon. Se ottaa joku 50. Mitähän ne tekee? 50 minuuttia, 55 minuuttia taitaa hallille ottaa tältä tehtaalta. 37 oli tuossa jäljellä, niin ei kehtaa alkaa 20 minuuttia yli ajaa. 10 minuuttia se juuri kehtaa ajaa. Ei juuri sen enempää. Tyi. Joo, siinä oli vähän ongelmaa polttoaineen kanssa mulla, kun oli täällä tankannut yöllä tuo toinen kuski ja nää kaksi kertaa vein tukkia ja toi sitten havuja vielä tänne alaspäin, niin alkoi tuolla olla melko alhaalla ja punaisella viisari, tuota 100 kilometriä oli vielä tehtaalle matkaa. Minä yli Kainuulla, että minä tankkaan siinä sellillä, niin kortin laittoi sinne sisään, niin tuli vaan heti semmonen kortin tää se sirun kuva siihen ja punainen ruksi, että kortet har fastnat, eli se jäi niinku jummiin jonnekin tai ottaa se kortti. Ja no se sylykäsi aina ulos, se minä joku 7-8 kertaa kokkeilin, niin ei kun samaa homma. Ja no siinä vieressä on sitten tuo Skogs Brandsleen tuo mittari, niin no siihen Skanska asfalttia levitti justiinsa, niin ei päässyt siihenkään. Minä ajattelin, että minä ajan siihen Nillesbaarille, mitä siitä tullaan Jällivaaran tietä yli Kainuulta alaspäin. Vähän toistakymmentä kilometriä. Meni siihen Circle K:lle sitten tankille, niin siellä oli sitten se pumppu semmonen. Se antoi semmonen, näistä 67 litraa lirruutin sillä. Minä että riittää kuitenkin tänne juuri tämä aine. Niin, se antoi 1,2-1,5 litraa ja sitten se piti semmoisen, olisiko sekunnin tai kahden tauon. Se ei niinku pumpannut mitään ja se taas alkoi pumppaamaan. Minä menin siihen mittarille, että minä siellä toisella letkulla tankkaa. Siitä vaan se sanoi, että ei se, että se on, pitää odottaa vuoroa. Ja sanoi se rahtiäijä siinä, että hän on 240 litraa laski äskettä ainetta, varttitunti meni siinä. Varttitunti meni siinä ja... Elikkä kuu... No ois se juuri riittänyt tänne, jos 67 litraa, niin... Se ois ollut silloin justiinsa 3, silloin ois 50 litraa ollut silloin vielä, vai eihän sitä kun sitä ei... Uskallan luottaa noihin mittareihin, vaikka sen kyllä pitäisi kestää nollille aiin. Kuitenkaan niin raskas väli on tuolta tulla, kun se tuo kuitti sitä muista kuitenkaan sitä litramäärä. Ei niin raskas väli ole tulla. Olisi voinut tulla. Yhden kerran tuota on loppunut. Tai se loppunut se polttoaine, kun se oli silloin Venäjän ajoaikaan, niin kahta puolen oli siinä Volvossa tankit, niin eipä se perkele imenykkään tuota polttoainetta siltä puolelta, missä oli imuletkut, kun siinä ei ollut toisella puolella imuletkut tästä. Millä hanoillahan se säijettiin tuota se
että kumpaan säilytankkia se immei. Tai että kumpaan palluu pelaa sitten. Elikkä tota, no kuitenkin niin. Silloin se imasi tämän Wengerin puolen tankin tyhjäksi, mikä oli niin se imutankki. Ja eihän se lähti vielä onneksi. Tannilan tiellä oli menossa Kemmiin. Kalliosuon risteyksessä alkoi hörähtelemään. Minä ottaa, voi vittu, mikä tässä nyt, että jäättyykö tämä. Siihen suoralle pääsi sitten, niin se sammui. Ja sitten hoksi vasta niin mittaria kahtoon. Kun minä luotin siihen, että se immei tuota, sitä ainetta, että se koko ajan pysyy se pinta vai ei se pysynyt. No sehän oli nollassa mittari. Eihän se auttanut, kun lyivät tuota... Mitenhän se silloin ei tainnut hanoja olla siinä? Mitenhän se silloin piti tehdä? Pitikö se lyivät tuota korvausilma tukkoon siitä tankista, mikä oli tyhjä? Eli korkin väliin, jotta on laittettu. Niin se sillä lailla sai. Minä sain käymään, niin sehän alkoi saatana nostamaan sitten kuskin puolelta tälle Wengerin puolelle sitä ainetta. Anno siinä vähän aikaa käyvät. Sitten kun se kävi tuota normaalisti, niin lähdin vasta ajamaan. Alako mittari nousemaan, minä että nyt minä tohin lähteä. Oliko 48 litra? Muoliman pelastus aina. Aamulla tuli koppelo saatana keolla. Muutamalta P-paikalta lähti. Tuuhon. Minä että nyt meni ledipaari paskaksi, vaan ei. Tuuhon verkko. Tuosta meni tinki poikki. Tinki meni tuommoinen. Missä se? Tuossa näkyy, kun se vahtala on niin pimeä kuva. Tuommoinen muovitingi, mikä painetaan tuosta reiästä läpi. Se pikkusen muutti muotoa vissiin tämä verkko. Tämä ei aivan tuota, on niinku 100-prosenttisella paikalla, mutta tuota, on se kuitenkin paremminkin. Aika se näkyy, jo sormi meni ihan tuonne väliin. Niin tuota, peräysi siitä. Semmonen. Kansi pitää tuota... nykästä tuohon. Meidän pikkutukki kasaan viereen tuota... park. Jatka tauko, 21 minuuttia pitää pönöttää. Semmonen. Minä palaan, jatkan tätä tauon istumista. Niin. Katolla ja kylellä.